leider bestätigt. Wird mir dann schon leider noch bestätigt. Nee. Muss ich doch wie mal der Gürtwaller gar nicht da. Nee, nicht. Jotenkin se trikki, että saadaan nyt ihmiset siellä liikkumaan. Kun me olemme Gambling House vielä kohdalla. Sitten niin vielä kuin Ronk saapuu. Anna Teopalla hauti se Ronkin päällä. Ihmiset pukenevat itse sinne ympäri. Oh my god, mä pannut tähälläkin, että meillä on niin paljon sen suojaa. Too darn high! Ronkka tulee tänne. Mä olen nyt sen AI käyvittä tosiaan. Mun pieni kun Ronkka tulee, mä panen käymään. Mä en sinne tuli jo tilaa, mutta se voi mennä makeluista. Oh fuck it, I checked it anyway. The fuck stank is here? Okay, I'm gonna get that. Minun syy on, että ei hittu viin salaa sillä lailla. Ja minkä teit? Ja minkä teis? Kyllä me kun rahaa kotti tosiaan syytä on. Rahaa raiskin. Rahaa kotti syytä on. Teitte mitä mun päin tekemään. Sitä huomioon. Ensin mä maapan. Siitä. Mitä se teet? Mä se meitä kohti kohdalla meitä. Onnemaan. Sellään ihan. Se teemikka meillä kohti päätä rohkeen tuolla. Vaatte ronki täis inimesi tuli. Rahakotit joksaavat. Kui ilus. Rahakotit joksaavat. Toike rahat sitte palun. Ja seal pool on meie eriline kohta. Ja seal on meie eriline kohta. Kõik jookski sinna poole. Me oleme tehty sikkud jooksevad sinna. Kõik paremat ei jääda sinna. Oh, mani. Jokeskäärä. Opa. Ja, kaikki jokeskäärä. En tiedä, että tänne. Oh, se teeni mulle isät kasvun. Nyt oli... Oh, jälle tuli ronki täysistä nimesi. Mä en tiedä. Ja meillä on turistikille ja pohjoiselle. Vähän kohti kikkona on se kikki. Kiitos. Kirjoittavat Skypeissa. No tulakahju, kun tulakahju on.
Chingo, ya esto está. Vot niimoodi, kolm tühi päevas, see on üks koht, kus ma teinud palju pappi. Seda pappi hoid, ma ei lähe väga mida. Kaks tühi. Välja, et saadi.